Maybe beep beep. Oh, amen. Nice one. Amen. Mitä tapahtuu? Mihin kuoli? You see? Headshot. Laita sut muut elettävä. Jäi vihreä. Siin lähden. Jami suon! Jami! Halo. One connector minus 50. 3 kutii. Last 20 HP. He was connector. Pihra viimeltä! Vittu sä olet sokee apina. En mä vittu nähny mitään. Mä joudun huutaa sun vittu. Kerro viime ruvi, kaksi jätkä sä näet selvästi koko sun näytössäs. Onks tää hyvä paikka? Joo, tästä lähtee hyvät herrat. Bi. Sä mut kummat! Yksi, kaksi, kolme. Sitten me menen värpsiin sekä, että mikä sitä edu. Mitä mieltä? Paskanna mun päähän ja sanon mua Fressa Henrikssoniksi. Fressa Henriksson! Ei löysi sellanen muu. Ei mä en ottanut sitä sekä. Fressa Henriksson! Paska. No se, vittu se kepyree. Mä hedutin sitä. 10 HP. 10 HP tes HP. Se on varmaan tässä sekelmidissä. Spray. Vedän last kui. Se on UG, se on UG. Eikö siinä kuulu näskään askeleet? Joo, kuuluu, se meni UG. Mä oon aika varma. Yes, pis! Jere! Jereppi saapuu. Me ollaan vammarakesta. Meillä tulee vähän kakkahousu, kun ai ei puntsas vittu, mikä se osuu. Okei. Tää ihan tuikus tulee palkkani. Ota yksi vielä. Saitilla on. Toinen saitti. Yksi pikas saitti. Valtei. Siellä se on. 6-4 tehty. Ne kuittaa ihan just. Pankki ja rekka. Tulla vähän luorit tästä. Ai juo. Vehkeestä. Defa on 50. Sitä. Tiedän B-pystyvissä, jää. 30. Yksi lovi. Molemmat toinen. Toinenkin ehkä vielä. Midi toinenkin vai? 10 HP. Ehkä, en tiedä. Okei, ne oli tyhjänsä. Taps with one. Toi kooda on selinä, niin pitusti siis. Me vittu apassus. Kätsillä on rajalla. Kaksi, 9 toinen. Yksi jäljellä. Mikä sitten mikä kaikki siellä? Sinne vaan voi kiinni. Droppi. Oho.
maistuu happy. Se on lovi. Juu, ketä ei nyt ei navii. Mitä? Vas? Viisi, joo, se vetää jollain spinnata. Mitä vittua? Kestääks se Ami? Koko yön CS. Mä petään mitä vittu kuudella kaappa, ei täällä kellään kiva eikä Oho. Teemu, ei mitä vittu on sun tehty. No ei, se oli vittu. Älä kuole. Yks afki, siis koltti on lobi, minkä? Kummatkin. Miten hyvä yökkä kertisee, saatana. AVP, BF. Ylämidis oli vielä laatikon takaa. Hyppiedo. Epa, ei kun ei. Se on siinä riplalla. Riplalla. Missä nyt on? Siellä vielä, vasemmin laatikolla vieläkin. Nyt missä on muut. Tommy! Lovi auto, lovi. Menkää 8 HP, please. Mikä? Vittu! Paskamaa! Paskamaa! Äijä, se ei sano oikeesti A, tää feikki. Saitti, fire. Onnon kun on. Kone. Ja konnon. Rappusi lavi. Mitä? Se oli tyhjä! Missä? Siinä on. Tuo tohonkin pääsee vai? Can you play defensive, please, next round? Yes. If you let me fuck you. Ai vittu Pekka, pidä turpas kiinni. Stack A, please, I go B alone. Yeah. We got this! If you let me fuck you. Vittu Pekka, mä vittu muuten sun tää vittu Discord. Okei. Mitä tapahtuu? Mä pois täältä. Mä tos tommonen aamerin. Emme! Se on pelottavan. Mä pidän aika fiukkaa se eteen. Varkuilla AVP. Oh! Mitä? Pommi on midi. Pekka, sulla on vähän huono game sense. Joo, mikä game sense? Arkue. Tarkki pois. Arkku pois. Ei Veera. CT. Kaks CT. Uippu CT. Timer. Timer! Mä oon lovi, mä oon lovi. Mä oon konssi. Toinen vitu lovi. Mikä lovi? Toi teetä! Tässä kuulut pommilla. Teemu, mikä arvio suoritukselle? Thank you.
Ah, aika hyvä.